Hyvää huomenta, muruseni. Aamukahvet just juotu. Ja alettu astiat rikkomaan eiliset. Ja vähän alettu ruokkaa valmistamatta, otettu pelti esille ja lemmipaperi laitettu siihen. Ja jossakin vaiheessa päivän mittaan tehdä ruokaa. Roskaruokkaa tällä kertaa, niin pitää kohta ottaa antapus ja sillä mennään. Tänään on siivouspäivä. Käympän siivouspäivä ja roskien vinti ulos. Katsotaan roskikseen. Tänään ikään. Sitten vois käydä lenkillä. Pakkas yö ollu takana. Ajaa. Pakkas yö. Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää lauantaita. Ja palataan videoiden iälle. Moikka!